Hei San. Meillä on tässä päivän ruoka. Meillä on tosiaan liiderin niin tuota kuivamuona pusseja ja mua pikkusen tuota niin hauska täällä, tai mä tiedän, että tää on hauska. Ainesosina riisi, soijaproteiini, rasvajauho, kasviöljy, palmu suluissa. Onhan sillä muutakin tuolla bussissa. Mutta tuota... palmusta tuli hyvä dokumentti. Tai itse asiassa... oliko se joku luontodokumentti? Korelloista, apinoista, että... Amazonin sarametsiä edelleen kaadetaan kiihtyvällä taharilla ja satelliitista näkyy ne hienosti ne kuvat, videot, ne oli siinä dokumentissa. Että kuinka lujaa siellä sitä sarametsää kaadetaan ja mitä siihen laitetaan tilalle, niin se tasataan ja sitten sen laitetaan palmun puita kasvamaan, että saadaan palmun öljyä. Eli tämä lisääntynyt palmuöljyn tarve, mitä nyt näillä mailla, mihin on näitä Amazonin sarametsiä ja muita sarametsiä, niin. Niin niille on sitten, että ne on ruvennut sitten, että ne kaataa mettää ja pistää palmupuita sinne kasvamaan. Niin. Kaikki alkuperäiset eliölajit ja alkuperäiset kasvit ja sademetsissä on sellaisia todella mielenkiintoisia. Ja sitten näitä apinoita ja korilla ja muiden nelijalakasten, kaksijalakasten elinsijat pienenee ja alkuperäisasukkaiden elinsijat pienenee, kun siellä on niitä heimojakin asustelee. Niin kun me käytetään tällaisia palmuöljytuotteita, missä on palmuöljy ja sitä on nykyään melkein joka paikassa. Sitä on monessa suklaanpatukassa ja sitten on irtokarkeissa ja sitä on monessa ruuassa ja monessa muuskin muussa. Niin. Ja syömällä ruokia, valmisruokia, mihin on palmuöljyä, kannata sademetsän tuhoa. Ne on niin yksinkertainen asia. Koska jos sitä palmuöljyä menee, niin kyllä ne raivaa sitä mettä, että ne saa lisää sinne myytävää. Se on kylmä fakta. Ja sitä käytetään, muistaakseni ainakin on käytetty, niin Nesteen biodieselissä. Ainakin siinä, jos ei muiskin. Että saremmettä palaa tuolla meidän autojen moottoreissa. Siinä puu muuttuu takaisin hiileksi ja kiertoon. Piip, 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 piip.